Hyvää päivää jälleen täältä U-studion EM-futis-spesiaalista. Täällä on mulla Huuhkajien tähtipelaaja Alexander Ring vierana tänään. Tervetuloa, Alex. Kiitos. Nyt mennään sitten suoraan asiaan, eli Tsekki-Portugali puolivälierä matsi. Ja mehän ollaan tietenkin Alexin kanssa katsottu kaikki ottelut alta pois, ja me tiedetään varsinkin Portugalin pelaaminen paremmin kuin omat taskumme, joten mikä tässä on nyt sun mielestä tässä homman nimi, koska katsottiin aluksi Ronaldon pelaamista. Oli vaikeaa päästä ekopaikkoihin, ei saanut maalia ja näytti tuskastuneelta, mutta kuitenkin siinä oli koko ajan sellainen, että hän laittoi joukkueen etusijalle kaikessa tekemisessä, kun normaalisti Ronaldo on ollut sellainen, että alkaa kiukuttelu ja muu. Niin onko tässä ollut joku muodonmuutos nyt tässä Ronaldon pelaamisessa sun mielestä? No, mä uskon, että kapteeni nauha suuri tekijä, että silloin pitää mennä esimerkillä, näyttää esimerkkiä muille. Niin kuin Paulo Pento teki Ronaldosta kapteeni, oliko se samalla myös signaali siitä, että sä oot nyt sitten se, että koko muu joukkue katsoo ylöspäin ja sä et niin kuin nyt mokaa tätä hommaa. Onko sehän sellainen viesti, kun... saavuttanut eniten ja maailman paras jalkapallo tai yksi maailman parhaista. Et mä uskon, että se oli itsestään selvä, että Cristiano jostain vaiheessa tulee kapteeni. Niin. Kapteeni, mä uskon, että se antaa hänelle itselleen lisäpotkua. Arvaatko, että kun sä katsoit nyt Ronaldon pelaamista, niin tiesitkö kuitenkin siinä, että helposti aina mennään, jos tällainen tähtipelaa ja vähänkin mokaa maalipaikkoja ja näin poispäin, niin helposti laitetaan silleen niin kuin hypettämään sitten, että no se ei saa mistään sisään, mutta näkikö siinä kuitenkin koko ajan se, että eihän tässä ole mitään hätää, että kyllä ne maalit sieltä tulee, jos paikkoja on noin paljon? No joo, paikkoja silloin oli ja mä olin aika varma, että jossain vaiheessa alkaa tulemaan maaleja. Tärkeässä pelissä nousi esiin. Niin sitten varsinkin just toi, että tekee Hollantia vastaan molemmat maalit ja oma joukkueen voittaa, niin kyllä se nyt alkaa olla aika kova näyttö siihen kohtaan sitten. No joo, kyllä. Okei, sitten mietitään nyt vähän sitä, että kun Portugali kuitenkin on tässä ottelussa sellainen, sanotaan nyt, aika selkeä ennakkosuosikki, niin mitkä on Tsekin sellaisia? Jos mietitään vaikka, että jos Rosicki ei pelaa Tsekillä, niin kaatuuko se Tsekin joukkueen pallonen pelaaminen siihen? No mun mielestä Rosicki on itse tärkein pelaaja. Se on itse tuon joukkueen kapellimestari. Se hidastaa peliä ja se nopeuttaa niiden peliä ja se rauhoittaa sitä peliä. Et oikeastaan kaikki hyökkäykset menee Rosickin kautta ja se on harva heidän joukkueesta, joka osaa myös ruokkia. Niin, eli siis kun katsotaan silloin ennen ottelua, tunnin verran ennen ottelun alkua tulee virallisesti kokoonpaan, että jos ei siinä lue Rosickin nimeä, niin voidaan heti sanoa, että Tsekki on lähtökohtaisesti köysissä. No, mä sanoin, että Tsekki on lähtökohtaisesti heikompi niin kuin että Rosicki ei ole mukana. Minkälaisella alulla sä lähtisit, niin kuin tälle, useinhan painotetaan otteluiden alkua ja näin poispäin urheilussa lajista riippumatta, niin minkälaisella ottelun alulla sä lähtisit Portugalia vastaan? Olisiko se offensiivinen, defensiivinen, mikä olisi sun lähtökohta? Mä lähtisin aggressiivisesti ainakin, että ottelun alussa harvoin heilahtaa punainen tai keltainen kortti, että silloin pitää näyttää, että koko illan tulee ja näyttää, että on valmis tekemään kaiken se eteen, että voittaa. Ja varsinkin vastustaja sen tietää ja alkaa heti miettiä, että ei vitsi, että noi kaverit haluaa voittaa tänään. Tämä on muuten huikeaa sun taktiikka, että ekan kympin aikana saa tehdä siellä kentällä oikeastaan mitä haluaa. Eikä tuomari näyttää, että ei enää. Sitten seuraavasta näyttää, että tämä oli toka ja kolmannesta tulee vasta kortti. Niin pitääkö se sitten se rappaaminen lopettaa sen tokan jälkeen? Vai vähän keventää vaan meininkiä? Vähän keventää varmaan, mutta niin kuin mä oon sanonut, niin ekassa tilanteessa harvoin tulee kortti ja silloin saa vetää vähän kovempaa ja sen jälkeen vastustaja tietää, mikä on homman nimi. Ja... Niinpä. Mikä sun mielestä muuten postiikaan tehnyt tässä kuitenkin, saanut maalihan on auki, mutta siinä on kuitenkin ollut hyviä paikkoja, mutta jos mietitään tätä Tsekin puolustamista, niin mä näkisin, että postiika tulee olemaan vaarallinen tässä ottelussa. Onko mä yhtään oikein jäljellä, koska se on kuitenkin sellainen, joka viimeistelee ekasta tatsista ja siinä tulee olemaan tilaa siinä boksissa. Mä oon itse ollut vähän pettynyt, että se edes on avauksessa tossa jengissä, että mä en näe häntä niin hyvänä pelaajana, että pitäisi pelaa Portugalin avauksessa, mä en sit tiedä niin vaihtoehdoissa sen enemmän, mutta onhan sillä ollut paikkoja tehdä enemmänkin maalle ja mun mielestä vähän sähläilee enemmänkin siellä. Niin mulla siitä niinku Portugalin suhteen mulla on hyvä tuntuma siitä, että jos Ronaldo ja Postiga niin sanotusti sähläilee paikkoja, ja niitä paikkoja kuitenkin on noin paljon, niin jossain vaiheessa se pallo kuitenkin alkaa heilahtaa sinne verkkoon, kun ne kuitenkin aika hyvin luo niitä tekopaikkoja, varmaan eniten koko kisoissa. Niin tämähän on ainoastaan hyvä merkki kuitenkin. No joo, kyllä. Mä nostaisin Portugalista Nani esiin, joka on ollut mun mielestä ihan loistava, joka on ja ehkä turhakin Ronaldon varjoa. Mä näen sen
Portugali tärkeimpänä pelänä. Itse asiassa Nani on ollut se oikealla lailla, kun aika dominoiva pelaaja näissä kisoissa. Mm. Sitten kun siihen vielä lyö kaiken lisäksi sen, että siinä on Ronaldo vasemmalla ja Nani oikealla, niin se on aika hyvin balanssissa se joukkue. On joo, kyllä. Okei, mutta hei, lyö vielä viimeinen tuomio tiskiin. Miten tässä matsissa käy? Mitä sä näet? Kumpi menee välierään? Mä uskon, että Portugali menee välierään. Tuleeks maalijuhla? Tuleeks tasainen matsi? Tuleeks rankkarikisa? Mä veikkaan, että tulee tasainen ottelu, mutta Portugali voittaa silti tuloksellisesti. Okei, no niin, eli jälleen Alexander Ring on puhunut, eli Ring povaa, että Portugali menee välierään, eikä tässä nyt uskalla olla äijän kanssa samaa mieltä, koska se varmaan vetää muokin sukille vielä tässä suorassa lähetyksessä. Mutta hei, kiitoksia seurasta ja nauttikaa pelistä.